laulajan 2 vuodeksi Kansallisoopperaan. Dilper on ollut aiemmin konserttikiertueella Suomessa ja viime syksystä lähtien hän on laulanut Kiinan keskusoopperassa. Me otimme tämän kiinalaisen sen takia, että hän on erinomainen, hänen äänialansa tarvitaan Suomessa ja tämä oli yksi avaus Kiinaan. Kuinka paljon tämä sopimus maksaa Säästöpankille? Se maksaa muutama 100 000, 6-numeroinen luku. Ja kuinka paljon tällainen sopimus yleensä tuo pankille rahaa? No aikaisempien kokemusten mukaan, jos lasketaan pelkästään julkisuuden hintaa, mitä tästä tulee, myönteisen julkisuuden hintaa, niin aikaisempi vastaavan tyyppinen tuotti 3 kertaa sen, mitä sijoitimme. Tästä syystä yritykset sijoittavatkin vuosi vuodelta yhä enemmän rahaa sponsorointiin, 10 miljoonia markkoja. Ja perinteisestä urheilun tukemisesta ollaan lujaa vauhtia siirtymässä kulttuurin tukemiseen. Liikepankit ja vakuutusyhtiöt sijoittavat kulttuuriin vuosittain noin 1–2 miljoonaan markkaan, ja musiikin alueella voidaan jo kohta puhua erityisistä solistitalleista. Tekeekö yleensä liikelaitos tällaisen sponsorointisopimuksen imagon puolesta vai sitten rahan takia? Imagon tietysti. Eihän yritys tästä varsinaisesti saa mitään rahaa. Ja tietysti säästää julkistamiskustannuksissa tai mainoskustannuksissa, mutta tämä on niin voimakkaasti kiinni imagossa, imagon takia. Myönteisen julkisuuden ja ihmisten hyväksymisen takia.